Hätätilanne, apteekki ja ensiapusanastoa. Osa 1. Hätä on iso vaara, vakava ongelma. Hätätilanne on aika, kun ihminen on vaarassa ja tarvitsee apua nopeasti, tai hän voi kuolla. Esimerkiksi sydäninfarkti on hätätilanne. Hätätilanne on esimerkiksi tulipalo, onnettomuus tai kolari, väkivalta, hukkuminen, sydänkohtaus, myrkytys, iso haava, josta tulee paljon verta, avomurtuma. Hätätilanteessa soita numeroon 112. Kerro oma nimi. Kerro, missä kaupungissa sinä olet. Kerro osoite, jos tiedät. Kerro, mitä tapahtui. Vastaa kysymyksiin. Älä sulje puhelinta ilman lupaa.